backi, voi ei! Voi, kyllä oli, siellä on kolme pelaajaa mukana, mutta kiukka oli kuitenkin sillä lailla puolustus. Oi! Voi harmin paikka. Siinä oli pallotin edustajalla vähän vaarallisessa tilanteessa, siellä kuitenkin kaksi puolustajaa. Frantti pistää eteenpäin, Front taistelee siinä, Jokisalo nappaa kuitenkin pallo, voi. Takakulmaan, tarkka sijoitus. Tämä on en kerrinyt nähdä, että mikä tuo tilanne oli, tuo jälkitilanne. Pallo GFT:llä, Tikkanen jälleen, Tikkanen pistää laukaus, tulemaan sieltä, Tikkanen pistää! Tikkanen tekee maalin! Siellä se on!